Oletko aloittamassa yritystoimintaa? Oletko investoimassa tai käynnistämässä vientiä ulkomaille? Me Finnverassa voimme olla avuksi. Finnvera on valtion omistama erityisrahoitusyhtiö. Rahoitamme yritystoiminnan eri vaiheita lainoin, takauksin ja vientitakuin, päämääränä yrityksesi menestys. Tavoitteenamme on, että asiakkaamme luovat ja saavuttavat rahoituksemme avulla jotain, joka ei olisi ollut muuten mahdollista. Valtaosan PK-yritysten rahoituksesta myönnämme aloittaville, kasvaville ja kansainvälistyville yrityksille sekä yrityskauppoihin ja yritysten omistajan vaihdoksiin. Viennin rahoituksella varmistamme suomalaisten yritysten kansainvälisen kilpailukyvyn. Voimme rahoittaa hankkeita, joilla on kannattavan liiketoiminnan ja kaupallisen menestymisen mahdollisuus. Toimintamme perustuu itsekannattavuuteen, eli pitkällä aikajänteellä toimintamme tulot ovat suuremmat kuin menot ja mahdolliset luottotappiot. Asiantuntijoiden ja tehokkaiden prosessien avulla tunnistamme riskejä ennen rahoituspäätöksiä ja hallitsemme niitä sen jälkeen. Kanssamme on helppo asioida. Haemme ratkaisuja yhdessä asiakkaidemme kanssa ja kehitämme palveluamme jatkuvasti. Digitalisaation avulla tarjoamme asiakkaillemme vaivattomat ja sujuvat palvelut, joita myös kehitämme jatkuvasti. Tunnemme asiakkaidemme tarpeet ja tarjolla olevat rahoitusmahdollisuudet. Yhdessä kumppaneidemme ja verkostojemme kanssa autamme yrityksiä saavuttamaan tavoitteitaan. Yritysrahoitus perustuu ensisijaisesti yksityiseen tarjontaan, jota Finnvera täydentää. Uudistamme strategiaamme jatkuvasti. Näin pysymme mukana rahoitusmarkkinoiden ja sääntelyn muutoksissa ja vastaamme asiakkaidemme muuttuviin tarpeisiin. Visiomme on: asiakkaidemme menestys vahvistaa Suomen taloutta.